lauantaipäivä ja tännepä on sitten niin on potturadio tänään. Tänään on potturadio sitten niin. Niin se vaan tuossa mieli muuttui, että tota kai sitä nyt pari voi ottaa vähän radiota pitää. Ei se niin vaarallista oo. Minähän tuossa Facebookin niin tota laitan semmosen viesti, että tota niin minä oon niinku palannut loppu, että tota pitää taakkoa pitää ja tällä niin siellähän ihmiset mennä se varpaalle nousta, että miksi sinä teet näin? Miksi? Niin tota minä tavallaan vittuillessaan teen niin, kato kun sanottako näin, että jos minä oikeesti jäisin taapolle, että mitä tahansa, niin en minä ilmoittaa siitä kellekään mitään. Minä vaan oisin. Koska minä olen semmonen oikeesti, että silloin kun minä Tampereella asuin, niin minä kun muutin pois sieltä, niin en minä ilmoittanut sille tutuille, ketä siellä oli mitään, niin sieltä soitti sitten yksi päivä, että hänpä tullut kahville, niin näistä jaa, että mennä sitten kun tulla Iisalammeen asti, niin kysyin, että mitä nää siellä tietysti, mä sitten minä muutin tänne takaisin. Niin, se on hirmu ihmeessä, että miksi et ole ilmoittanut? Niin minä sitä minkä takia minun pitäisi sitä ilmoittaa? Siksi minä muutan pois. Että pottu on semmonen, että nimenomaan, että se saattaa hävitä yhtäkkiä kuin pieru sahara.